Kynttilöiden valmistaminen kotona on helppoa ja hauskaa tekemistä. Kaupassa myytävät valmiit isot pöytäkynttilät ovat näyttäviä, mutta kalliita. Kotona tehdyt tulevat edullisemmiksi, varsinkin jos sulatat niiden sekaan jo poltettujen kynttilöiden jämät. Valmistele muotit ennen massan sulattamista. Valitse sydänlangan paksuus kynttilän koon mukaan, isolle paksumpi ja pienelle ohuempi. Kertakäyttöisten astioiden pohjaan voit tehdä reiän ja vetää sydänlangan pohjan alle. Teippaa pohjaan reikä kiinni maalarin teipillä. Pingota sydänlangat astioiden päälle asetettavien grillitikkujen avulla. Kiinnitä sydänlanka ämpärin pohjaan teipillä tai sinitarralla. Öljyä muoviastiat ruokaöljyllä ennen palamista niin, että kynttilät irtoavat niistä helposti. Aloita massan valmistaminen. Sulata kattilassa kynttilänjämät parafiinisteariini tai mehiläispaha. Aseta lämpömittari kattilaan ja tarkkaile lämpötilaa. Älä anna massan kuumentua yli 90 asteen. Aloita sulattaminen keskilämmöllä. Jos massa alkaa räiskyä, pienennä lämpöä ja vedä kattila hetkeksi pois liedeltä. Pidä sammutusvälineet käsillä koko ajan, äläkä jätä kattilaa vartioimatta. Kun jämäkynttilät ovat sulaneet, siivilöi sydänlangat pois reikäkauhalla. Siivoa roiskeet välittömästi pois vaikka talouspaperilla. Lisää massaan mukaan väriaineita. Liuota värit ensin tilkkaan sulaa massaa. Nostele sulaa massaa kauhan avulla muotteihin. Vetä muotti vajaaksi noin 2 senttimetriä yläreunasta. Älä käytä kaikkea massaa, vaan säästä pieni määrä lopuksi tehtävään kuoppien täydennykseen. Kun kynttilät ovat jähmettyneet muutaman tunnin, pistele grillitikulla reikiä sydänlangan viereen.
Täytä kolot ja kuoppa sulalla massalla. Anna kynttilöiden jähmettyä yön yli. Kun kynttilät ovat valmiita, irrota ne muoteista. Pahvimuotit irtoavat repimällä. Leikkaa sydänlangat sopivan mittaisiksi.